Ja itse asiassa me voidaan olla varmoja siitä, että kun siinä avaat illalla Matteuksen evankeliumin, niin sä saat olla aika lailla 100% varma, että se on se Matteuksen evankeliumi, jonka Matteus kirjoitti. Me tiedetään tämä tekstikritiikistä, ei ole mitään syytä olettaa toisin. Eli nämä teokset on säilynyt meille. Jumalan rauhaa kaikille ja hyvää keskiviikkoiltaa. Kiva nähdä, jotta tupa täyttyy. Etupenkit jää tietysti aina tyhjiksi, koska ollaan seurakunnassa, mutta se on pääasia, että väki istuu johonkin. Heti tähän alkuun, ennen kuin sanon itsestäni ja illan aiheesta mitään, niin haluan kiittää kutsusta. Markku Kumpula nyt erityisesti otti yhteyttä ja tietysti tässä on yhteiskristillinen taho takana, eli Evolut-seurakunta ja tämä helluntaisseurakunta, vapaa kirkko, rauhan sala ja uusherätys, niin kiitän kaikkia kollektiivisesti luottamuksesta, että uskallitte ottaa tämän näköisen kaverin pöntön taakse, koska monesti tämän näköiset kaverit on tuolla hyvin tiuhaan laitettujen telekien takana, mutta jostain syystä mä oon vielä vapaalla jalalla. Nyt itsestäni sen verran, jos joku ei tiedä, niin mun nimi on Saarelani Janne ja sanotaanko nyt kun tämä ilta on yhteiskristillinen, niin ehkä on pakko sanoa, että henkilökohtaisesti tämä yhteiskristillisyys on aina ollut itselle aika helppoa. Mun isä on baptistiseurakunnan johtaja, äiti kuuluu luterilaiseen kirkkoon ja mä oon itse töissä helluntaisseurakunnassa, joten meillä on siinä jo sitten aikoinaan soitin rockbändistä Rootissa, meillä oli vapaakirkkolainen bassisti, niin aika lailla tässä on nähnyt kaikki tällaiset päälinjat ja nuorisotyössä varsinkin, niin aikoinaan muistan, niin siellä oli oikeastaan vähän joka paikasta nuoret ei niihin asioihin hiljaisesti kiinnitä huomiota. Se pakkaa olla sitten, kun ikää tulee, niin niihin ruvetaan kiinnittämään huomiota, mutta aihe, mikä meillä tänään on, tai aiheet, jotka meillä on, niin yhdistää tietysti meitä kaikkia, riippumatta nyt siitä, että mihinkään kukin meistä kuuluu, niin pointtihan on siinä, että me seurataan Kristusta ja jokainen, joka kutsuu itseään uskovaiseksi, niin lähtökohtaisesti lukoo Raamattua, hänen täytyy pitää se tavallaan osa Jumalan sanana ja hänen täytyy uskoa, että Jumala on lähettänyt poikansa Jeesuksen Kristuksen tähän maailmaan kuolemaan meidän syntien edestä ja hän on noussut ylös, hän on ruumiillisesti noussut kuolleista ja se on tämä meidän aihe sitten tuossa toisella oppitunnilla. Ja mä oon siis tuolta Seinäjoelta tällä hetkellä, tai tulin Seinäjoelta, mä oon kotoisin Jurvasta, sellainen pieni paikkakunta nykyisen Kurikkaa, ikävä kyllä virallisesti. On töissä tuolla Seinäjoen helluntaisseurakunnassa ollut parisen vuotta, ennen sitä oli Vammalla helluntaisseurakunnassa, ennen sitä oltiin vaimon kanssa opiskelemassa Kanadan Vancouverissa ja ennen sitä tein baptistipiirissä kaikenlaista ja ennen sitä olin Isoskirjassa opiskelemassa, joten tässä on ollut kaikenlaista. Nykyään toimin aika paljon nuorisotyössä, mutta sitten aika paljon opetan Raamattua vähän kaiken ikäisille ja sitten yksi päivä viikosta mä oon käytännössä tuolla Isokirja-opistolla Keurulla, on opettanut vanhan ja uuden testamentin johdantokurssia siellä nyt muutamia vuosia. Mä käytännössä elän tämän Raamatun kanssa ja sitten siitä saa vielä jopa leivän pöytähän, niin mä pidän itseäni hyvin onnekkaana tässä ja mä en osaa kovin monta asiaa tehdä. Yksi mitä mä osaan, niin mun oli lapsena sellainen, kun kamera pantiin päälle, niin minä ilmestyy siihen keskelle. Siis se on jo meidän lapsuusvideossa tämän, että mulla on vieläkin sellainen haaste, mutta on oppinut vanhemmiten antamaan toki muillekin tilaa. Tämän illan aihe pyörii itse asiassa mun uutuuskirjan äärellä, että mä oon kirjoittanut kirjan, se on mun ensimmäinen ja jostain täytyy aloittaa, niin mä valittiin aiheeksi tällaisen helpon kuin ylösnousemus ja kuoleman jälkeinen elämä. Ja täällä on Aikamerialta tulossa kirja ja se julkaistaan tuossa maaliskuun alussa. Ja tänään nämä 2 luentoa, jotka mä pidän, niin perustuu hyvin tiukasti tähän kirjan sisältöön. Nyt kun tämä kirja ei ole vielä ilmestynyt, vaan sitä joutuu vähän yli kuukausi odottaa, niin Aikameria teki sillä lailla, että hän se printtasi mulle tällaisen nivaskan. Ja nyt jos täällä on joku, me laitetaan tää kiertämähän, tässä on kynä, että jos sinä haluat ennakkotilata tämän kirjan, mistä olisi tosi kiitollinen, niin sä voit laittaa tänne sun nimen, lähiosoitteen, postinumero ja toimipaikka ja sähköpostia. Maaliskuun alussa Aikamedia postittaa sulle tämän kirjan. Ja jos teet niin, että laitat siihen jo uskossa nyt nimen ja sitten sä 2 tunnin päästä huomaat, että kannatti, niin hyvä. Jos laitat nimen ja huomaat 2 tunnin päästä, että ei tuollaista kirjaa kannata ostaa, niin mun luvalla saa tulla vetämään nimen yli sitten ja laittaa raksiin. Mutta mä annan tämän, ettei se unohdu, niin siihen
siihen, mutta tiedätte suurin piirtein, että mikä on illan plääni. Ja tässä kirjas mulla on 13 lukua ja en nyt lähde selittämään sen kummemmin. Se on tällainen todella laaja katsaus, mitä ihmiset on ihmiskunnan aikana, historian aikana ajatellut kuolemanjälkeisestä elämästä. Mutta suurin osa mun kirjan pointista on yrittää perustella, miksi kristinuskon vastaus tähän kysymykseen on paras vastaus, mikä eri maailmankatsomukset kykenee antamaan. Ja mulla on lukukaupalla sitten materiaalia siinä evankeliumin luonteesta ja Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ja 2 kirjan viimeistä lukua keskittyy sitten siihen, että mikä on Jumalan kansan lopullinen päämäärä, niin on sitä avannut sitten aika tarkasti. Joten tällainen teos on tulos ja siksi mä oon vähän niin kuin liikkeelläkin. Mä en yleensä liiku muissa paikoissa, mutta niin vähän tämänkin takia niin on nyt sitten liikenteessä. Ja tästä illasta toivottiin tällaista apologeettista, vaikea sana apologetiikka, kreikan kielen sana apologia tarkoittaa puolustuksen antamista. Apostoli Paavali esimerkiksi kutsuu itseään puolustajaksi, uskon puolustajaksi Raamatussa. Filippiläiskirjassa jotenkin sanoo, että hänet on asetettu uskon puolustajaksi. Ja tämä apologetiikka on tullut suomen kielessä, tarkoittaa niin kuin tällaisen kaiken kattavan puolustuksen antamista jollekin asialle. Ja tänä iltana mä annankin nyt sitten tällaisen puolustuspuheenvuoron evankeliumeista ja yritän perustella myöskin sitten historiallisesti lähinnä, miksi meillä kristityillä on hyvät syyt uskoa siihen, että Jeesus Kristus on oikeasti noussut haudasta ja sitä ei tarvitse uskoa vain sen takia, että joku käsköö, vaan meillä on ihan hyvät syyt siihen ja se on mun tarkoitus tänään yrittää perustella tämä asia. Nyt kaikki tietää suurin piirtein, miksi ollaan täällä, mitä mä aion sanoa. Ja ensimmäinen luento tosiaan on tästä evankeliumeista ja sitten juodaan vähän kaffia ja mehua ja sitten jatketaan Jeesuksen ylösnousemuksella sen jälkeen. Ihan tähän alkuun, ennen kuin hypätään näihin evankeliumiin, niin mä otan tällaisen lainauksen. Tässä on sellainen henkilö kuin Michael Licona. Hän on tehnyt väitöskirjan tuossa 10 vuotta sitten plus Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ja hän on tunnettu Uuden testamentin tutkija, julkaissut monta tärkeää kirjaa, mitä mäkin olen tuossa lueskellut. Ja hän sanoo näin tai kirjoittaa, että vuosia 100 EKR-100 JKR on pidettävä kahtena mielenkiintoisimpina ja maailmaa muuttavimpina vuosisatoina koko ihmiskunnan historiassa. Tänä aikana Jeesus Nasaretilainen eli. Hänen elämänsä voidaan sanoa vaikuttaneen maailman historian merkittävämmällä tavalla kuin Julius Caesarin tai kenen tahansa muun noina vuosina ja mahdollisesti milloin tahansa muulloin kuin eläneen ihmisen elämä. Riippumatta oikeastaan siitä, mitä kukin ajattelee Jeesuksesta, on nyt sitten kristitty tai jotain muuta, niin tosiasia on se, että Jeesus Nasaretilainen on vaikuttanut historiahan ehkä enemmän kuin kukaan muu. Ja siitä kertoo ehkä se, että tällä hetkellä on joitain miljardia ihmisiä, jotka ainakin väittää olevansa kristittyjä ja Jeesuksen seuraajia, mutta se minkälaisen muutoksen kristinusko tässä yhteiskunnassa ja tässä historian aikana on tehnyt, niin on valtava. Mennään näihin evankeliumeihin. Eli meillä on siis Uudessa testamentissa 4 evankeliumia, Matteus, Markus, Luukas ja Johannes. 3 niistä yleensä kutsutaan synoptisiksi evankeliumeiksi, Matteusta, Markusta ja Luukasta, koska niiden näkökulma Jeesuksen on hyvin samantapainen suhteessa keskenään. Johannes ottaa hiukan eri näkökulman ja siksi se kuulostaa vähän erilaiselta, koska tämä Johannes reflektoi Jeesusta vähän eri tavalla ja pidemmän ajan niin kuin, kautta kuin nämä muut. Mutta mä haluan nyt keskittyä evankeliumeihin historiallisina lähteinä ja erityisesti siksi, että jos uutisissa saadaan palstatilaa joskus näistä, niin on yleensä sitten sitä toista puolta, että yleensä tulee kaiken maailman uutisotsikkoja siitä, miten ei voi luottaa evankeliumiin ja siellä on virheitä. Ja viime vuonna klassinen esimerkki on tämä sensuroitu kirja, joka oli viime vuoden 8. myyhyin tietokirja ja siinä on hyvin skeptinen näkökulma tähän evankeliumeihin. Mä oon kirjoittanut siihen toki pitkän vastineen tuonne tekstikritiikki tiistai-blogiin, mutta aika moni muukin. Mutta nyt vain se, että tämä kulttuuri nykyään fanittaa käytännössä kaikkea sellaista, joka jollain lailla romuttaa klassista kristinuskoa tai vie mattoa Jeesuksen jalkojen alta, niin se on se kulttuuri, mitä me eletään. Ja siksi me tarvitaan sellaisia rohkeita puolustuspuheenvuoroja myöskin, että tuodaan toisia näkökulmia esille. Ja mä oon itse asiassa ihan vilpittömästi sitä mieltä, että meillä on pullat aika hyvin uunis, kun puhutaan evankeliumeista historiallisia lähtien. No nyt kun puhutaan evankeliumeissa, niin nehän on kirjoitettu siellä ensimmäisellä vuosisadalla, joten 2000 vuotta sitten. Ja ensimmäinen asia, joka täytyy sanoa, on se, että on äärimmäisen hämmentävää huomata, miten harvoin kukaan arvostaa sitä lähteiden määrää, joka meille on jäänyt Jeesuksesta.
Koska se lähteiden määrä on oikeasti musertava. Jos sä mietit, miten Jeesus kuoli ristillä, niin jos sä luet historiaa, niin ei ole kovin vaikea löytää, että 100 vuotta ennen Jeesusta ja 100 vuotta hänen jälkeen 200 vuoden aikana tuhansia ihmisiä ristiinnaulittiin. Tuhansia. Joka me tiedä heistä mitään, koska ketään ei oikeastaan enää kiinnostanut se henkilö, joka ristiinnaulittiin, koska ne vaikuu historiaan. Nyt meillä on yksi poikkeus, Jeesus Nasaretilainen, yhtäkkiä meillä on hänestä 4 elämäkertaa, ja kaikki Uuden testamentin 27 teosta on kirjoitettu siksi, että kaikki näin kirjoittajat uskoo, että tämä Jeesus Kristus on itse asiassa voittanut kuoleman. Ja tämä on pakko selittää historiallisesti. Miksi syntyy näin valtava määrä kirjallisuutta? Nyt mä havainnollistan tätä asiaa sillä lailla, että mä otan nyt Jeesuksen esimerkiksi ja mä vertaan nyt Jeesusta hänen aikansa vaikutusvaltaisimpaan ja kaikkein tunnetuimpaan hahmoon, eli Rooman valtakunnan keisariin Tiberiukseen, joka oli keisarina vuodet 14–37. Maailman kovin kaveri, maailman tunnetuin henkilö, ja sitten Jeesus jostain Galileasta, mistä eräskin sanoo, että voiko tuolta Nasaretista tulla mitään hyvää. Se on vähän niin kuin, että voiko Jurvasta ponnistaa maailmalle, niin vähän samantapainen kysymys. No, muutama on ponnistanut, mutta suurin osa tietysti ei sitten ponnista. Tässä on nyt tällainen taulukko, ja me hetkeksi pysähdytään tähän taulukkoon. Eli jos mä nyt vähän selitän tuota, niin mä oon laittanut sinne nyt tuota ylähalle ja alahalle sarakkeita. Tämä ensimmäinen ylhäällä oleva taulukko ja 4 riviä tiivistää sen, että minkälaisia historiallisia lähteitä meillä on jäänyt Rooman keisari Tiberiuksesta. Ja sitten noin 4 viimeistä riviä keskittyy Jeesukseen. Ja sitten siellä on, että kuka on kirjoittanut teoksen heistä, kuinka pitkä se teos on, kreikan kielen tai latinan kielen sanamäärä, mistä ajanjaksolta meille tulee varhaisin olemassa oleva käsikirjoitus, jonka perusteella me käännetään suomeksi sitten näitä teoksia, koska se teos on kirjoitettu ja millä kielellä. Esimerkiksi siellä Tiberiuksesta niin meillä on 4 tällaista olennaista lähdettä. Ensimmäinen on Velleius Paterculus, joka kirjoitti 30-luvulla, ja varhaisin käsikirjoitus tulee 1500-luvulla. Martin Lutherin aikana, siis 1500 vuotta myöhemmin. Meillä on Tacitus ja Suetonius, jotka kirjoitti siinä 110–120-luvulla. Varhaisimmat käsikirjoitukset tuolta 800-luvulta, ja Cassius Dio, joka kirjoitti sitten 200-luvulla, niin sieltäkin varhaisin käsikirjoitus 800-luvulta. Ja siinä näette pikkusen noita sanamääriä ja sitten verrataan evankeliumia. No nyt jos me ei ota huomioon tätä Velleius Paterculusta, joka kirjoitti siis vuonna 30 suurin piirtein, niin kaikki nämä lähteet Rooman keisari Tiberiuksesta, ne tuloo yli 80 vuotta Tiberiuksen kuoleman jälkeen. 80 vuoden tauko Tiberiuksen kuolemasta siihen, että Tacitus ja Suetonius alkaa kirjoittaa hänestä ja toki muistakin keisarista. Tässä mielessä kaikki evankeliumit on lähempänä Jeesusta kuin mitä nämä suurin osa teoksista suhteessa Tiberiukseen. Jeesus on kuollut ristillä vuonna 30 ja evankeliumit on 2 koulukuntaa, on varhaista ajoitusta ja vähän myöhempää ajoitusta. Ja me ei tiedä tarkasti, koska evankeliumit on kirjoitettu niin kuin vuoden tarkkuudella, koska niissä ei ole mitään tarkkaa koskaan säilynyt, että kirjoitin tämän vuonna siinä ja siinä. Matteus ajoitetaan yleensä 60–80-luvulle, itse liputtaisin 60. Markus 50–70-luvulle, itse liputtaisin jotain 50-luvua. Luukas 60–80-luvulle ja Johannes 90-luvulle. Riippumatta vaikka otettaisiin Johannes, niin meillä on 60 vuotta, mutta saatahan Markus, jos se on varhainen, niin meillä on 20 tai 30 vuotta ehkä siinä Jeesuksen kuoleman ja evankeliumin välissä aikaa. Ja kuten sanoin, Tiberiuksen kohdalla tämä aika on pidempi, noin 80 vuotta. Nyt Tiberiuksella näyttäisi nopeasti katsottuna olevan 2 etua, mutta kumpikaan näistä ei itse asiassa kestä lähempää tarkastelua. Ensinnäkin tämä Velleius Paterculus, joka tuossa listassa on ensimmäisenä. Historiatsijat tietää aika hyvin, että tämä henkilö oli tällainen propagandisti, joka kirjoitti mahdollisesti jopa Tiberiuksen talutusnuorassa. Hän on liian puolueellinen ja historioitsijat ei hirveästi luota hänen teoksiinsa, koska joskus ehkä Tiberius antaa hänelle sanoja suuhun niin sanotusti. Ja tästä syystä historioitsijat lähinnä keskittyy Tacitukseen ja Suetoniukseen ja Cassius Diohon, kun he kirjoittaa tai yrittää selvittää Tiberiuksen ajan historiaa.
Toiseksi tämä takituksen teos annaalit, kuten huomaatte, niin sanamäärä on tosi suuri, yli 48 000 sanaa, mikä on paljon. Mutta meidän täytyy ottaa huomioon, että takitus itse asiassa kirjoittaa hyvin pitkälti Tiberiuksen hallitusajasta yleisesti, ei niinkään Tiberiuksesta itsestä, mikä on tietysti merkittävä ero. Mutta kun sä luet evankeliumia, niin nehän keskittyy käytännössä täysin Jeesukseen. Ei siellä tule mitään monen luvun hyppäystä johonkin Simoon, joka on jostain, ja nyt sitten tullaan takaisin Jeesukseen, vaan ne on alusta loppuun käytännössä enemmän tai vähemmän Jeesuksesta. Ja näin ollen Peter Williams, otan tämä taulukkoon tällaisesta kirjasta kuin Can We Trust the Gospels, Peter Williams, joka on British, on sellainen Tyndale House, valtava tutkimuskeskus. Tämä Peter Williams on sen tutkimuskeskuksen johtaja, äärimmäisen pätevä raamatun kielis, hän kuuluu ESV-raamatun komiteaan, eli erittäin pätevä teologi. Niin hän sanoo, että me voidaan vetää nyt 3 johtopäätöstä, kun me verrataan Tiberiusta ja Jeesusta toisiinsa. Ensinnäkin, meillä on enemmän tekstiä sanamäärällisesti Jeesuksesta kuin Tiberiuksesta. Kuka olisi tiennyt tämän Haluatko miljonääriksi -kysymyksessä, jos oltaisiin kysytty? Ei kukaan. Totta kai kaikki olisi ajatellut, että eihän nyt voi olla näin, mutta kun on. Toiseksi näiden tekstien syntyajankohta suhteessa kerrottuun henkilöön on lyhyempi Jeesuksen kohdalla kuin Tiberiuksen kohdalla. Se aikaväli henkilön kuoleman jälkeen on Jeesuksen kohdalla lyhyempi kuin Tiberiuksen kohdalla, joitain kymmeniä vuosia. Ja sitten kolmanneksi, käsikirjoitusaineisto on Jeesuksen kohdalla huomattavasti laajempi. Tästä vielä haluan sanoa, että vitosluokalla ala-asteella opetetaan antiikin historia, ja en mä sitten tiedä mitä yläasteella opetetaan, koska mua ei hirveästi kiinnostanut mikään opiskeluikäinen, kun mä olin sen ikäinen ja lukioon mä en koskaan mennyt. Mähän olen siis puuseppä ekalta ammatilta ja kirvesmies toiselta ammatilta ja teologi kolmannelta ja 4. ammatti on vielä sitten hakusessa, katsotaan kerkiäkö. Kun me puhutaan evankeliumeista, niin meillä on nämä evankeliumit, paras käsikirjoitus ja vanhin käsikirjoitus, mistä löytyy kaikki, tulee 300-luvulta. Codex Sinaiticus ja Codex Vaticanus. Näihin meidän käännökset käytännössä perustuu. Ja se tarkoittaa sitä, että siinä on noin 250 vuoden käppi, tauko tai aikaväli, ja sitten meillä löytyy kaikki evankeliumit. Mutta kun sä katsot, miten antiikissa yleensä menee, niin käytännössä niin takituksen ja suotionyksen kohdalta niin parhimmat olemassa olevat käsikirjoitukset tulee 800-luvulta, 700 vuotta myöhemmin. Ja keskimäärin antiikin teoksissa se aika on noin 1000 vuotta. Eli koska henkilö kirjoitti ja mikä on nyt jäljelle jäänyt paras käsikirjoitus siitä, mitä henkilö sanoi, niin se on noin 1000 vuotta keskimäärin antiikissa. Uuden testamentin kohdalla tämä on todella lyhyt. Se on vähän yli 200 vuotta, plus meillä on olemassa tiettyjä käsikirjoituslöytöjä sitten tältäkin varhaisemmalta ajalta 200-luvulta papiruksia ja muuta. Eli pelkästään tämän niin kuin analyysin pohjalta, niin evankeliumin kohdalla tilanne on itse asiassa niin kuin hyvin niin kuin, mikä sanoisin, herkullinen tai asiat on aika hyvin. Ja se on mielenkiintoista, että tätäkään suuri yleisö ei tiedä, koska näistä ei juuri oikein niin kuin puhuta, mutta tämäkin on lähtökohtaisesti muistuttaa siitä, että asiat ei ole niin kauhean huonosti kuin mitä joskus annetaan olettaa. No nyt kannattaa huomata, mitä tämä tarkoittaa ja mitä tämä ei tarkoita. Mä en nyt tarkoita tietysti sitä, enkä voikaan tarkoita. En tarkoita sitä, että nyt me voidaan kaikessa luottaa evankeliumeihin, sehän ei ole nyt se pointti. Vaan enemmänkin se pointti on, että meillä on itse asiassa nyt ne lähteet, ja itse asiassa me voidaan olla varmoja siitä, että kun sinä avaat illalla Matteuksen evankeliumin, niin sä saat olla aika lailla 100% varma, että se on se Matteuksen evankeliumi, jonka Matteus kirjoitti. Me tiedetään tämä tekstikritiikistä, ei ole mitään syytä olettaa toisin. Eli nämä teokset on säilynyt meille. Mutta se mikä tämä on niin kuin suurempi kysymys on se, että miksi Jeesuksesta syntyi näin paljon kirjallisuutta ja näin paljon. Ja kuten mun kirjaskin kirjoitan jollain sivulla, niin mulla on siellä ikään kuin haaste kaikille lukijoille, että yritä löytää historiasta joku toinen henkilö, joka ristiinnaulitaan ajalla 100 ennen Jeesusta ja 100 Jeesuksen jälkeen, ja jonka seurauksena syntyy samanlainen kirjallinen liikehdintä kuin Jeesus Nasaretilaisen kohdalla. Etti sellainen henkilö ja soita mulle, jos löydät. Ja mä toivotan onnea tähän yritykseen, jos lähdet sitten historiaa kaivamaan. Tämä on poikkeuksellista, mitä Jeesuksen kohdalla historiallisessa mielessä tapahtuu. Sitä voidaan kutsua tällaiseksi kirjalliseksi räjähdykseksi oikeastaan.
Muista nyt, että antiikin ajan ihmisistä ei kirjoitettu elämäkertoja. Me ei tiedetä 99,8% tuon ajan ihmisistä mitään, koska ei heitä mainita mihinään. Eihän ketään kiinnosta. Joku Marttakin jäänyt meille evankeliumiin vain siksi, että se sattui olla Jeesuksen kaveri. Jos ei olisi ollut, niin me tiedettäisiin mistään Martasta ja Lasaruksesta ja Marjasta mitään. Ne oli siellä, mutta ei kukaan kirjoittanut heistä. Ja nyt varsinkin nuoret, kannattaa pitää mielessä, nythän on helppo sustakin on tulla joku YouTube-sankari ja pian Donald Trumpikin seuraa sun YouTube-tilille, että maailma ei toiminut näin 2000 vuotta sitten. Ei toiminut ollenkaan. Nyt mennään sitten seuraavahan asiahan, eli puhutaan vähän siitä, että mikä on tämä evankeliumien genre, suomeksi kirjallisuuslaji. Onko täällä joku, joka rakastaa erityisesti runoudesta, tai tykkää lukea runoja, onko ketään sellaista? Ainakin muutama nainen ja muutama mieskin. He ei ole väärin, että miehet tykkää runoista. Siinä Daavidhan oli runoilija. Päivällä miakkaali ja sitten tuli illalla kotiin kirjoittamaan runoja, niin siinä on muuten hauska persona, täytyy sanoa. Kuinka moni tykkää fantasiasta tai skifikirjallisuudesta, jonkunlaisesta? No, ainakin sieltä. Joo, kuinka moni tykkää lukea elämäkertoja ihmisistä? Okei. Kun sä menet kirjastoon, niin sä huomaat, että siellä on erilaisia hyllyjä, ja ne kirjat on lajiteltu eri lailla riippuen siitä, mitä kirjallisuuslajia ne edustaa. Martti Ahtisaaren elämäkerta ei löydy Harry Potterin teosten vierestä, koska ne on eri kirjallisuuslajia. Martti Ahtisaarin kirja on elämäkerta ja Harry Potter on sitten tällaista viihdyttävää, no mikä sen on se kirjallisuuslaji, mutta ei se nyt historiaa, mutta hyvin viihdyttävää luettavaa muuten tarinoita, mitä nyt on. Eli on siis valtava ero, jotta luenko mä nyt esimerkiksi sellaista kirjaa kuin Total Recall, uskomaton elämäntarinani, joka kertoo Arnold Schwarzeneggeristä, joka muokin löytyy hyllystä, vai luenko mä J.R.R. Tolkienin Taru Sormusten herrasta trilogiaa. Siinä on valtava ero. Ja se on siinä se valtava ero, että Schwarzeneggerin kirja on genreltään elämäkerta. Sen tarkoitus on kertoa, mitä Arnold Schwarzenegger on tehnyt. Se alkaa sieltä kehonrakennuksista ja päätyy Hollywood-urahan ja niin poispäin. Tolkien taas kirjoittaa fantasiakirjallisuutta. Ja olisi täydellinen virhe lukia hänen teoksiaan niin, että nyt sä yrität jotenkin selvittää, miten historiassa asiat on mennyt. Ei Tolkien edes pyri vastaamaan siihen kysymykseen. Jos sä lähdet kysymään tällaisia kysymyksiä siltä teokselta, niin sä saat huonoja vastauksia, koska ei se ole Tolkienin tarkoitus. Nyt se kysymys kuuluu, mitä genreä, kirjallisuuslajia evankeliumit nyt sitten edustaa? Mihinkä se pitää sijoittaa? Niin pitäisikö semmoinen Harry Potter-kirjojen vierelle vai enemmänkin siihen Martti Ahtisaaren vierelle? Ja otetaan aloitus, lähdetään lämmittelemään tästä, että mitä Wikipedia sanoo. Yleensä koulutuksessa aina painotetaan, että lähteissä ei saa käyttää Wikipediaa ja syy on hyvin ilmeinen monesti. Ja suomalaisessa Wikipediassa on tällainen lause, että evankeliumit eivät ole varsinaista historiankirjoitusta, vaan ilosanomia. Sitä evankeliumi tarkoittaa. Tämä kreikan sana evangelion tarkoittaa ilosanomaa tai hyvää uutista, joiden tarkoitus on synnyttää ja vahvistaa uskoa Jeesukseen vapahtajana. No nyt tällainen väite täällä Wikipediassa antaa olettaa ensinnäkin sen, että evankeliumit ei ole juurikaan historiaa, vaan ne on jotain muuta, satuja, myyttejä tai jotain muuta. Ja toiseksi, koska evankeliumit on ilosanomia, niiden kirjoittajilla on selkeä teologinen motiivi, joten niihin ei voi luottaa, koska niillä on motiivi. Tämä on se, mitä tämä Wikipedia-sitaatti antaa niin kuin ymmärtää. No kumpikaan väite ei tietysti pidä paikkaansa, ja kaikkien pitäisi ymmärtää se, joka lukoo muovipussillisen Uuden testamentin nykytutkimusta käsittelevää kirjallisuutta, niin se on helppo huomata, että Wikipedia-sitaatit ei nyt toimi. Esimerkiksi jos me heitettäisiin roskiin kaikki sellainen historiallinen kirjallisuus, joka on syntynyt jostain tietystä motiivista, niin nykyään aika varsin yleisesti ymmärretään, että ei meillä jäisi jäljelle enää yhtään mitään. Nykyään ymmärretään varsin laajasti, että kukaan ei kirjoita objektiivista historiaa, niin kuin täydellisen neutraalista näkökulmasta. Ei kukaan. Ja jos me heitetään kaikki sellaiset teokset roskiin, että niillä on joku motiivi näillä teoksien kirjoittajilla, niin ei meillä jäisi enää mitään. Sitten me voidaan enää sanoa mitään antiikin elämästä esimerkiksi. Ja niin poispäin. Ajattelen nyt esimerkiksi joku keskitysleiriltä selvinnyt, niitähän on niitä kirjoja paljon, juutalaiset, jotka on selvinnyt keskitysleiriltä, niin
Olisi jotenkin outoa heittää roskiin sellainen kirja vain siksi, että tällaisella henkilöllä on varmasti motiivi. Hän on selkeä motiivi. Ei tykkää natsista kovin kauheasti, valtavat tunneperäiset muistot. Mutta tekkaa sellaista kirjaa roskiin siksi heitä, että nyt sä et voi luottaa mihinkään, mitä hän sanoo. Ei tietenkään. Kyllä siis mennään toisinpäin. Itse asiassa me tartutaan siihen, koska ne tietää, mistä ne puhuu. Ne on itse asiassa ainoat henkilöt, jotka pystyy kuvata Auschwitzin kauheuksia, ne, jotka on ollut siellä. Joku, joka ei ole ollut siellä, itse ei pysty tehdä oikeutta sille asialle oikeastaan. Että se menee itse asiassa toisin päin. Nyt kun me puhutaan evankeliumeiden genrestä, niin mä lyhyesti tiivistän, miten tämä tutkimus on tässä nyt niin kuin edennyt viimeisen 100 vuoden aikana. Vielä kun me tultiin 1900-luvulle, niin suurin osa Uuden testamentin tutkijoista ajatteli, että evankeliumit on, he kutsui sitä sui generis, ainutlaatuisia teoksia. Sellaisia teoksia, joilla ei ole vastaavuuksia tuon ajan maailmassa. No sitten Elviksen kuolivuonna 1977, osa teistä muistaa hyvin tämän vuoden, niin sellainen kaveri kuin Charles Talbert ehdotti, että evankeliumit itse asiassa on tyypillisiä kreikkalais-roomalaisia elämäkertoja. Kreikaksi bioi tai latinaksi vitae, eli hyvin tyypillisiä kreikkalais-roomalaisia elämäkertoja. Sitten oli sellainen henkilö kuin Richard Purritke, joka ajattelee, että tämä väite on virheellinen, se ei pidä paikkaansa, joten hän rupesi tekemään väitöskirjaa tästä asiasta, mikä hän vietti 3-5 vuoteen sen aiheen kanssa ja ei sitten muuta tehnytkään. Ja tämän tutkimuksen aikana Purritke itse asiassa muutti mielensä. Hän alkoi huomata, että hetkinen muuten Talpehti on oikeas, jos me luetaan tuon ajan kreikkalais-roomalaisia elämäkertoja, niin evankeliumit muistuttaa hyvin paljon niitä. Ja näin tämä Richard Purritke lopulta julkaisi kirjan What are the Gospels, eli mitä evankeliumit ovat. Ja nykyään Uuden testamentin tutkijat rakentaa aika lailla tämän Purritken kirjan varaan, tai siitä on tullut ikään kuin suunnannäyttäjä. Ja nykyään ehdoton enemmistö Uuden testamentin tutkijoista ajattelua, että evankeliumit on tuon ajan tyypillisiä elämäkertoja. Tämä on mitä Uuden testamentin tutkimus sanoo. Ja Purritke itse asiassa kirjoittaa näin, että jos varhainen seurakunta ei olisi ollut kiinnostunut Jeesuksen elämästä ja persoonasta, se ei olisi tuottanut bioi, eli näitä elämäkertoja, joissa on kertomuksellinen ja kronologinen rakenne. Kronologinen rakenne se tarkoittaa, että asiat menee eteenpäin aikajärjestyksessä suurin piirtein. Vaan he olisivat tuottaneet ylösnouseen Jeesuksen sanoista koostuvia keskusteluja, kuten gnostilaiset evankeliumit teki. Tätä pitää toki vähän avata, koska seurakunnissa ei yleensä puhuta gnostilaisista evankeliumeista, enkä sano, että tarttis. Mutta siis toisella vuosisadalla syntyi tällaisia gnostilaisia evankeliumia. Gnostilaiset oli tällainen harhaoppinen porukka, joilla oli hyvin kummallisia Jeesus-näkemyksiä. Ja ne kirjoitti sitten erilaisia teoksia, mutta nämä heidän niin sanotut evankeliumit, ne näyttää hyvin erilaiselta kuin meidän Uuden testamentin evankeliumit. Ne on oikeastaan sellainen, että Jeesus on niin puhuva pää. Puhuu vain ja sitä ei oikein ikinä laiteta mihinkään historiaan, eikä siellä ole mitään kertomuksia sinänsä. Että sitä tämä Purritke tarkoittaa, että jos niin varhaiskristitty ei olisi, jos niitä ei olisi kiinnostanut Jeesus, niin ne ei olisi kirjoittanut elämäkertoja. Koska elämäkerran kirjoittaminen automaattisesti osoittaa, että sä oot kiinnostunut tästä henkilöstä ja yrität parhaasi mukaan jotakin kirjoittaa hänen elämästä, niin kuin asiat on mennyt. Toinen Uuden testamentin tutkija David Aune, hyvin merkittävä kaveri oudosta sukunimistä huolimatta, sanoo näin, että vaikka evankelistoilla on teologinen motiivi siinä, mitä he kirjoittavat, se tosiasia, että he valitsivat Jeesuksesta kertoissaan käyttää tyylinään juurikin kreikkalais-roomalaista elämäkertaa, osoittaa, että he todella olivat halukkaita kertomaan asioita, jotka olivat todella tapahtuneet. Eli se pointti, mitä mä yritän nyt sanoa, näkyy tuossa alhaalla. Evankeliumin kirjoittajilla on lähtökohtainen pyrkimys kirjoittaa historiaa. Mitä oikeasti on tapahtunut, mitä Jeesus on oikeasti tehnyt ja sanonut, se kiinnosti heitä valtavasti. Hetken päästä puhun tästä vähän lisää, että totta kai heitä kiinnosti, mutta he valitsi siis elämäkerran siihen suurin piirtein, että se seurasi tuon ajan elämäkerran niin kuin rakennetta. Joten tällaiset Wikipedia-sitaatit ei hirveästi auta meitä millään lailla nyt sitten siinä, että mitä evankeliumitutkimuksessa nykyään tapahtuu. Nyt
sitten siirrytään seuraavaan aiheeseen, ja mä vietän oikeastaan tämän aiheen kanssa melkein tämän loppupuheen, eli mennään silminnäkijöihin. Eli nyt jokainen varmasti täällä paikalla istuvista ymmärtää, että jos me halutaan kirjoittaa mille vain tapahtumille uskollinen kertomus, niin me tarvitaan silminnäkijöitä. Uutisissahan tämä on ihan tyypillistä. Tuo maailmalta uutisia, että tapahtui jotain, sitten pannaan mikki jonkun suun eteen, niin eihän siinä lue mikä hänen nimensä, vaan siinä lukee silminnäkijä. Hän oli paikalla, ne reporterit ensimmäisenä etsii heitä, he tietää. Mä tiedän hyvin paljon, mitä tapahtuu juuri vasta 70-luvulla, monista tanssia siiskin, vaikka mä synnyin 20 vuotta myöhemmin, koska mun isä oli siellä. Ja mun kuuluu 150 kertaa ne jutut, kun hän on olohuoneesta kertonut, miten tämä henkilö teki siellä sitä. Ja mä tiedän aika tarkasti, että miten isä tuli uskoon 80-luvun alussa, 5 vuotta ennen mun syntymää. Mä tiedän aika tarkasti, kuka oli puhumassa siellä, minkälainen sää siellä oli. Mä tiedän paikkakunnan ja kylän, mihin se tapahtuu. En mä ollut siellä, mutta kun mulla on ollut suora lähde, mä kuulen isältä nämä jutut. Hän oli itse siellä, joten silminnäkijöillä valtava rooli totta kai meidän elämässä muutenkin. Ja nyt sitten, mikä on silminnäkijöiden ja evankeliumin välinen suhde vai onko siellä mitään sellaista suhdetta, niin tämä on nyt se asia, mihinkä mä haluan nyt sitten keskittyä. Ja mun kirjas on kokonainen luku nyt, mihin mä vähän nyt tarkemmin vielä kuin mitä nyt pystyy sen tehdä, mutta avaan, koska mä haluan myöskin siinä kirjassa osoittaa, että lähtökohtaisesti me voidaan ottaa evankeliumin kerronta hyvin luottavaisilla mielillä, niin siksi mulla on siinä sellainen luku. Ensimmäinen asia on se, että Markuksen evankeliumi perustuu Pietarin silminnäkijälausuntoihin. Muutama ajatus siitä. Jos nyt mietit, että siellä eli Jeesus Nasaretilainen ja hänellä oli seuraajia, sitten hän kuolaa. Nyt jos sä oot siellä paikalla, mutta sä et ole ollut Jeesuksen seuraaja, mutta haluat tietää mitä on tapahtunut, niin sulla on paljon vaihtoehtoja, siellä on satoja ihmisiä. Kuka on paras henkilö kertomaan Jeesuksesta? Paras kaikista. Sä ehkä sanot, että no eikö siellä oli 12, jotka oli Jeesuksen lähellä? Joo, mutta kun sielläkin oli itse asiassa A- ja B-tason opetulapsia. Siis siinä mielessä, että meillä on evankeliumissa tilanteita, että monesti Jeesus valitsee heistä vain 3. Pietari, Jaakob ja Johannes. Lue vaikka se kertomus, kun siellä on 12-vuotias tyttö kuollut sänkyyn. Ja Jeesus menee sinne ja potkii kaikki pihalle ja sanoo, että se nukkuu. Ja kaikki naureskeloo silleen. Ja se menee sinne ja paikalla on Jeesus ja tasan tarkkaan 3 opetuslasta. Pietari on yksi heistä. Ja järkikin sanoo, että jos sä luet evankeliumia, niin jos sä haluat mahdollisimman hyvän lähteen tietää, mitä Jeesuksen elämässä tapahtuu, niin Pietari on hyvin selvästi valinta numero 1. Hän oli siellä alusta asti. Hän oli Jeesuksen luottomies siinä hyvin lähellä. Meillä ei ole Pietarin evankeliumia Uudessa testamentissa. Ei ole Pietarin nimellä oleva evankeliumia, mutta tässä nyt on se juju, mitä mä yritän nyt sanoa. Varhainen kristillinen traditio nimittäin on hyvin yksimielinen siinä, että Johannes Markus, tällainen, kuinka moni tietää suurin piirtein kuka on Johannes Markus, jos nyt pidettäisiin tietotilipäin Uudessa testamentissa? Okei, hyvä, että et nostanut kättä, koska se vain osoittaa, jos ei kukaan tunne sua, niin miksi sä kirjoitat evankeliumin? Hänethän mainitaan Uudessa testamentissa. Hän on Paavalin kanssa lähetysmatkalla. Se lähtee kotiin kesken lähetysmatkaa ja myöhemmin Paavali sanoo, että et tule enää toista kertaa, sitten Barnabas suuttuu, koska hän on Markuksen sukulainen. Sitten Pietari mainittoo Markuksen siellä, ekas Pietarin kirje sanoo Roomas, Markus on täällä minun kanssani. Markus on jollain lailla Pietarin mukana kokouksissa. Paavali sanoo Timoteuskirjeessä, että kun tuut tänne, niin käy hakemassa Markus ja tuu hänet luokseni. Hän vilahtaa muutaman kerran siellä. Mutta kuten huomasitte, niin ei ole mikään merkittävä henkilö. Nyt se kysymys kuuluu, miksi tällainen henkilö kirjoitti evankeliumia, joka on tällainen täysin varjoissa elävä nuori poika? Se vastaus on siinä, että hän kirjoittaa sen perusteella, mitä Pietari on hänelle sanonut. Ja tämä on siis varhaiskristillinen traditio, että Pietarin kertomusten perusteella Markus kirjoitti näitä asioita ylös. Eli Markuksen evankeliumin pääkertomus rakentuu Jeesuksen olennaisimman opetuslapsen varaan. Ja tämä näkemys on historiallisesti hyvin uskottava monesta syystä. Ensinnäkin se, että evankeliumiin ei kirkkohistorian varrella koskaan liitetty mitään muuta nimiä kuin Markus. Siellä ei ole koskaan ollut mitään kilpailua siitä, että kuka nämä evankeliumit on kirjoittanut, vaan kaikki on ollut yksimielisiä siitä, että se on Markus. Toiseksi on hyvin vaikea kuvitella, miksi Markus liitettäisiin tähän evankeliumiin, ellei hän olisi oikeasti kirjoittanut sitä.
Se selittää hyvin sen, miksi Pietari esitetään tässä Markuksen evankeliumissa hyvin heikos valos monesti. Hänhän epäonnistuu siellä aika karkeastikin muutamia kertoja. Ja tulee helpommaksi ymmärtää, miksi Matteus ja Luukas käytti Markuksen evankeliumia lähteenä. Eli nykyään ajatellaan, tutkijoiden enemmistö on siis sitä mieltä, että Markuksen evankeliumi oli niin kuin siellä ensin, se oli varhaisin. Matteus ja Luukas kirjoitti vähän myöhemmin, niin he molemmat käytti Markuksen evankeliumia lähteenä. Toki heillä oli muutakin materiaalia, mutta he käytti Markusta. Ja nyt miksi se teki näin, se liittyy hyvin pitkälti sille, että he tiesi, että tämä Markuksen kerronta lepää Pietarin silminnäkijyyden varassa. Jos luet sen evankeliumin, niin siellä on vinkkejä tästä. Pietari mainitaan nimeltä enää kukaan muu. Hän on ensimmäinen nimeltä mainittu henkilö tässä evankeliumissa viimeinen. Ensimmäinen ja viimeinen, joka oli tuona aikana tällainen tehokeino tai kirjallinen vinkki siitä, että tämä kerronta perustuu pääosin tämän henkilön silminnäkijätodistukseen. Jos jotain kiinnostaa aihe enemmän, niin mulla on siis sellainen blogi kuin Tekstikritiikki tiistai, kuulostaa vähän oudolta, mutta siellä on sellainen teksti kuin Markuksen evankeliumi ja Pietarin silminnäkijätodistus, niin mä oon avannut tätä asiaa enemmän. Joten mä uskon, että Markuksen evankeliumi perustuu Pietarin silminnäkijyyteen. Joten kun sä luet sen, niin sulla on aika lailla pääsy siihen, miten Pietari on näitä asioita sanonut, eli asiat on aika hyvin. Nyt voit avata Raamatun Luukkaan evankeliumin alusta, koska monilla on Raamattu mukana, niin mä teen muutaman huomion siitä Luukkaan evankeliumin luvusta 1. Eli siirrytään tähän kohtaan 2, eli Luukkaan evankeliumin alku. Luukkaasta siis sen verran, että hän ei ollut Jeesuksen niin kuin opetuslapsi eikä seuraaja. Hän tuli niin kuin mukahan myöhemmin. Hän oli Paavalin hyvin läheinen ystävä, mikä näkyy sekä apostolien teoissa että Paavalin kirjeissä. Tunsi Paavalin hyvin ja sitä kautta hänellä oli totta kai pääsy myöskin tähän varhaiskristittyjen kuumimpaan ytimeen. Hän vietti aikaa Jerusalemissa paljon ja varmasti pääsi tähän kovimpien kaverien äärelle. Niin kun hän aloittaa evankeliuminsa, niin hän hyvin mielenkiintoisesti itse asiassa selittää heti, että millä tavalla tämä prosessi on mennyt. Luukas 1. Monet ovat ryhtyneet laatimaan kertomusta tapahtumista, jotka ovat täyttyneet keskuudessamme. Sen mukaan kuin meille ovat kertoneet ne, jotka alusta asti ovat olleet silminnäkijöitä ja joista on tullut sanan palvelijoita. Siksi olen minäkin tutkittuani alusta alkaen kaiken tarkasti, päättänyt kirjoittaa näistä tapahtumista järjestyksessään sinulle, korkea-arvoinen Teofiilos, jotta saisit tietää, kuinka luotettavia ovat ne asiat, jotka sinulle on opetettu. Nyt mä teen tästä 4 huomiota näistä jakeesta. Ensimmäinen huomio on totta kai se, että Luukas tiedostaa ja sanoo hyvin selvästi, että on olemassa muita projekteja Jeesukseen liittyen. Hän ei ole ensimmäinen, joka kirjoittaa hänestä, vaan siellä on jo teoksia. Hän tietää niitä, ja jos nykytutkimuksen enemmistö on oikeas, niin Markuksen evankeliumi on yksi niistä teoksista, mihin Luukas tässä niin viittaa. Siellähän oli siis Jeesuksesta tällaisia kirjallisia projekteja meneillään, mutta me ei tiedetä niistä mitään. Ne on sitten jäänyt sinne historiassa, mitä meillä on, niin on sitten nämä 4 evankeliumia. Ja sen lisäksi hän suoraan myöntää, että hän ei ole ollut siellä, koska hän sanoo sen mukaan kuin meille ovat kertoneet, niin hän ei missään vaiheessa väitä olleensa siellä, koska hän ei ollut siellä, eikä se yritä oikeastaan sitä asiaa valehdella, joten hän sanoo, että hän on tehnyt kovan työn ottamalla selvää, mitä oli tapahtunut. Kyllähän Vesa-Matti Loidistakin tuli hiljattain elämäkerta ja tämä Tervo sen kirjoitti, niin Tervo tuskin on ollut Loidin kanssa käsi kädessä viimeisen 70 vuotta. Silti hän kirjoittaa hänestä elämäkerran. Varmasti hän käytti lähteitä. Tervo teki samalla lailla ja kaikki muutkin, että sä voit kirjoittaa henkilöstä olematta hänen paras ystävä. Ja kuten sanoin, Luukasta auttoi tässä nyt se, että hän oli Paavalin läheinen ystävä ja hänellä oli siis pääsy sinne todelliseen hyvin merkittävähän kuumimpaan ytimeen, joksi mä kutsun tätä porukkaa. Toinen huomio on se, että tuossa jakeessa 1, niin Luukas käyttää sellaista kreikankielen sanaa kuin plerophoreo, ja se pitäisi kääntää niin kuin täyttymyksenä. Eli meillä siis lukee siinä, että kertomukset tai tapahtumat, jotka ovat toteutuneet. Sen kirjaimellinen merkitys tällä sanalla on täyttymys. Joku asia tai odotus
täyttyy. Ja se sana esiintyy itse asiassa 15 kertaa tässä Luukkaan evankeliumin 4. ensimmäisessä luvussa. Hän painottaa hyvin vahvasti sitä, että nyt ne asiat, mistä hän kertoo, niin ne ei ole siis mitä tahansa. Nyt kun mä otan esimerkin, niin siis kyllähän munkin elämässä tapahtuu jatkuvasti erilaisia asioita. Tänään mä oon yliviaskas ja huomenna mä oon jonain muualla, mutta ne on vain tapahtumia, mutta ne ei ole mitenkään täyttymyksiä, koska nyt ei ole mitään ennalta olevia valtavia odotuksia. Siis siitä, mutta Jeesuksen kohdalla Luukas sanoo, asiat on toisin. On olemassa tällainen Israelin kertomus, joka on ollut vanhasta testamentista asti meneillään, joka on enemmän tai vähemmän ajautunut niin kuin juoksuhiekkaan. Israel oli monissa ongelmissa Jeesuksen aikana, ja tiesi sen itsekin, pakkosiirtolaisuus oli kesken ja huusliitto ei ollut täällä, Messiasta ei näkynyt, meillä ei ole kuningasta, monia juttuja. Oli odotuksia, ja se mitä Luukas yrittää sanoa, että Jeesuksessa nämä odotukset täyttyy. Se Israelin kertomus, joka odottaa, että mihinkä suuntaan se lähtee, ottaa Kristuksessa sen todellisen suunnan ja löytää siitä täyttymyksen. Se on se, mitä Luukas yrittää sanoa. Ja siksi kaikki evankeliumit koko ajan viittaa vanhaan testamenttiin. Kaikki tekee sen tavalla tai toisella heti evankeliumin alussa ja viittaa joihinkin tärkeisiin teksteihin. Eli tarkoitus Luukkaalla on sanoa, että tämä Israelin niin kuin tyhjäkäynnillä käynyt ja yskinyt kertomus on saanut nyt tämän kauan odotetun jatko-osan Jeesuksen toiminnassa. Ja mulle tämä kertoo siitä, että nyt koska Jeesuksen seuraajat ymmärsi tämän, tämä on nyt se hetki, mitä me ollaan odotettu ties kuinka kauan, niin olisi absurdia olettaa, että he ei olisi nähnyt vaivaa näiden asioiden tallettamisessa ja muistamisessa. Täysin järjetön ajatus. Siis jopa me kiinnitetään paljon huomiota siihen, mitä meidän vanhemmat sanoo, siis lapset monesti. Niin on hetken aikaa se vaihe, kun isä on maailman kovin kaveri. Toki siitä tulosta jotain muuta, kun ne tulo teini-ikään, mutta lapsena ne muistaa aika lailla. Niin siis sama logiikka siinä on, että Jeesuksen seuraajat oli hyvin kiinnostuneita siitä, mitä Jeesus oli sanonut ja tehnyt, koska hän oli heidän mielessä koko sen historian ja Israelin kertomuksen kulminaatiopiste. Nyt kaikki väitteet, että ei niitä koskaan, siis usko tai älä, 1900-luvulla ja edelleen vaikuttaa Uuden testamentin tutkimuksessa paljon näkemyksiä, että ei niitä varhaiskristittyjä hirveästi kiinnostanut se historiassa elänyt Jeesus ja hänen sanat. Absurdi ajatus, mä en ole ikänä tajunnut sitä enkä tajunnut vieläkään. Ei vain voi olla. Kolmas huomio liittyy tähän jakeeseen 2 ja sen käännökseen. Luukas sanoo, että sen mukaan kuin meille ovat kertoneet, ei itse asiassa tee oikeutta tälle alkukielelle tai alkutekstille, koska Luukas käyttää siinä sellaista paradidoomi-sanaa, paradidoomi, joka tarkoittaa kirjaimellisesti välittämistä, jonkun asian välittämistä eteenpäin. Ja nykytutkijat tietää varsin hyvin, että tämä on tällainen tekninen, rabbiininen termi. Juutalaisten keskuudessa oli näitä rappeja, opettajia, ja he välitti monia tärkeitä virallisia traditioita heidän opetuslapsille. Ja näissä hetkissä käytetään tätä paradidoomi-sanaa, jokun asia välitetään. Mä otan esimerkin, että pääsette kiinni. Markku tarjosi minulle omenaa tuossa tunti sitten, tai sanotaan tuntia 5 minuuttia, vähän tarkempi. Mä sanoin, että ei kiitos. Mä olisin voinut vastaanottaa sen omenan, ja Markku olisi välittänyt sen omenan mulle. Mutta tämä tapahtuma pyyhkiytyy mun mielestä todennäköisesti 2 päivän päästä, koska ei sillä mitään valtavaa merkitystä ole. Mutta jos te ottaa ylioppilaita, te olette 3 vuotta lukenut lukios, kun täällä on joku hiljattainen ylioppilas tai tulosylioppilaksi siinä. Se 3 vuotta näet vaivaa, sä oot siellä lavalla ja koulun rehtori välittää sulle todistuksen tai antaa sulle valakolakin. Sä muistat sen, koska sä oot tehnyt 3 vuotta vaivaa sen todistuksen eteen, se avaa sulle ne ovet. Se valakonlakki on vain symboli siitä, se ei avaa mitään ovia suoranaisesti, mutta se on symboli siitä, että sä oot lukenut ja sulla on paperit. Enemmänkin tämä, mitä Luukas sanoo, niin ei ole verrannollinen tähän Markun omenan antamiseen, vaan se on enemmänkin verrannollinen siihen, että ylioppilas vastaanottaa todistuksen. Joku virallinen, hyvin tärkeä hetki. Ja Luukas yrittää siis sanoa sitä, että nämä kertomukset Jeesuksesta, niin ne oli tällaisia, niitä kutsutaan Jeesus-traditioiksi, mitä Jeesus sanoi ja teki, ja niitä välitettiin hyvin tarkasti eteenpäin ja harkitusti. Ja niihin ei hirveän paljon saanut koskia, ettei se muuttunut se systeemi. Tämä on niin kuin se ajatus, mitä Luukas yrittää sanoa. Eli kyse ei ollut mistä tahansa asioista, joita kerrottiin, vaan tarkasti muotoiluista ja tarkasti välitetyistä Jeesus-traditioista. Ja vielä 4. huomio on se, että
No se näkyy meidän käännöksissä, mutta alkukielellä Luukas myös tässä käyttää vain yhtä määräistä artikkelia. Kreikan kieli toimii vähän eri lailla kuin suomen kieli, mutta hän painottaa sitä, että nyt se porukka, jotka oli silminnäkijöitä, on sama porukka, joka jatkaa näiden kertomusten kertomista edelleen. Silminnäkijät on se ryhmä, jotka kertoo näitä Jeesus-kertomuksia eteenpäin ja välittää niitä. Ei niin, että se ryhmä joinain vaiheessa vaihtuu, vaan silminnäkijät. Siksi hän sanoo, että sen mukaan kuin meille ovat välittäneet ne, jotka alusta asti ovat olleet silminnäkijöitä ja joista on tullut sanan palvelijoita. Heistä on tullut sanan palvelijoita, eli he teki siellä vuosikymmenien ajan tätä työtä ja välitti näitä asioita eteenpäin. Tämä johtaa meidät nyt sitten hyvin loogisesti tuohon kohtaan 3, eli 12 apostolin merkitykseen. Näistä silminnäkijöistä ei voi puhua ilman mainintaa Jeesuksen 12 opetuslapsesta kokonaisuutena, joilla oli siis monta tehtävää. Tietysti, täällä on oma puheenaiheensa, mutta siis miksi Jeesuksella oli 12 opetuslasta, ja sehän oli ennen kaikkea symboli siitä, että Israelin kadonneet heimot kootaan nyt yhteen. Siis pakkosiirtolaisuuden päättyminen on se, mitä Jeesus yrittää sanoa. Siksi hän kerää 12 opetuslasta ympärilleen, koska profeetat on puhunut siitä, että jonain lopun aikana Jumala tulisi kokoamaan nämä heimot. Siksi Jeesus kerää 12 opetuslasta symboliksi siitä, että tämä Israelin kertomus siirtyy nyt eteenpäin. Mutta toki sen teologisen symbolin lisäksi heillä oli se merkitys, että Jeesus halusi, että sanoma jatkuu hänen kuoltua tai ylösnoustua ja evankeliumi menee eteenpäin, joten he toimii myöskin tämä niin kuin Jeesus-kertomuksen takaajina. Ja nyt ei ole siis sattuma, että jos et ole huomannut, niin kannattaa ottaa valokuva vaikka tuosta, koska 4 kertaa Uudessa testamentissa on listattu nämä 12 ryhmittymäksi. Se lista löytyy Matteuksesta, se löytyy Markuksesta, se löytyy Luukkaasta ja se löytyy vielä kerran apostolien tekojen alusta. Ja sillä on 2-tahoinen merkitys, miksi nämä 12 mainitaan hyvin tällaisissa listoissa, nimilistoissa. Tietysti ensimmäinen on se, että saadaan nimet näille henkilöille. Ne ei ole ketään anonyymiä henkilöitä, kukaan ei tiedä 20 minuutista, ketä ne oli. Mutta toiseksi, tämä on Richard Baukhamin pointti, joka on kirjoittanut kirjan Jesus and the Eyewitnesses, yksi merkittävimpiä teoksia, mitä viimeisen 20 vuoden aikana kirjoitettu, Jeesus ja silminnäkijät. Richard Baukham aika hyvin siinä argumentoi tässä kirjassa sitä, että tämän tarkoitus on osoittaa lukijalle, että tämä on myöskin se porukka, joka on se päälähde täällä evankeliumien kokonaiskertomusten taustalla. Tämä on se, mistä nämä asiat kumpuaa. He on päällisin puolin vastuus siitä. Ja totta kai Pietari siinä sitten ykkösmiehenä tässä porukassa. Ja avaappas apostolien tekojen luku 1, niin mä näytän siitä yhden tärkeän jakeen. Koska Luukas ihan selvästi nyt nostaa tämän asian esille ja hän kirjoittaa sellaisen asian, mitä me voitaisiin olettaa, että hän kirjoittaa. Eli Luukas 1, jakeet 21 ja 22. Ne on itse asiassa tuolla diassa. Juudas Iskariot kuolee. Hän tappaa itsensä syistä sun toisista. Ja tämä numero 12 vähenee 11. Ja nyt sitten apostolit on sitä mieltä, että se porukka täytyy saada takaisin 18, koska heillä on edelleen se symbolinen merkitys tästä uudistetusta Israelista tai Jumalan todellisesta lopunnallisesta kansasta. Niin mikä on kriteeri apostoliteot 1 jakeesta 21? Niin pitää siis yhden niistä miehistä, jotka ovat kulkeneet kanssamme koko sen ajan, jona Herra Jeesus kävi sisälle ja ulos meidän keskuudessamme, Johanneksen kasteesta alkaen aina siihen päivään asti, jona hänet otettiin luotamme ylös, tullo hänen ylösnousemuksensa todistajaksi yhdessä meidän kanssamme. Äärimmäisen tiukka valintakriteeri. Ja tähän ei olisi kuka vain päässyt. Siis Lasarus, Martta ja Maria, Jeesuksen ehkä yksi läheisin ystäväperhe. Hän vietti sellainen aikaa, kun hän meni Jerusalemiin. Ne asuu siinä Betaniassa lähellä. Niissä olisi kukaan päässyt tähän porukkaan. Koska ne oli vain aina lailla antaa Jeesukselle yöpaikan silloin, kun hän tuli sinne, mutta ei ne ollut minä Johanneksen kasteista koko aikaan läsnä. Siltäkään huolimatta, että oli Jeesuksen hyviä ystäviä, tunsi hänet. Eli nyt pitää löytää joku, joka on ollut alusta asti siellä. No miksi? No,
Siksi, että hän tietää, mistä hän puhuu. Siksi. Hän tietää, mitä Jeesus on tehnyt ja sanonut. Eli ei käynyt kuka tahansa nyt sitten tähän. Ja koska nämä 12 oli nyt aktiivisesti mukana tässä Jeesuksen toiminnassa, ja koska he myöhemmin toimii varhaisen seurakunnan johtohahmoina, heidän rooli näiden Jeesus-traditioiden niin kuin välittämisessä on täysin ilmeinen. Ja kuten Richard Bauckham tässä kirjassa sanoo, niin hän kirjaimellinen lainaus, jos jokin ryhmä varhaisessa yhteisössä oli vastuussa jonkinlaisesta Jeesus-traditioiden kokonaisuuden muotoilusta ja hyväksymisestä, 12 on ilmeisemmin ollut juuri tuo ryhmä. Se oli mun kolmas pointti. Eli sen lisäksi, että meillä on Markuksen evankeliumi, joka perustuu lähinnä Pietariin, se mitä Luukas sanoo siitä, että miten hän on kerännyt tämän datan ja 12 apostolin merkitys, niin tämä kivijalka alkaa olla aika lailla laskettu. Mutta yksi kommentti vielä, ja se on 4. se, että meillä ei ole mitään syytä uskoa, että varhainen seurakunta keksi Jeesus-kertomuksia ja näitä Jeesuksen suuhun jonkunlaisia sanoja. Tämä on nyt vähän tekninen, mutta sanon sen nyt kuitenkin. Aiemmassa Uuden testamentin tutkimuksessa oli hyvin suurella sijalla sellainen porukka, jota kutsuttiin muotokriittiseksi koulukunnaksi. Muotokriitikot. Ne oli monesti saksalaisia, Rudolf Bultmann oli yksi heistä. Ja heillä oli valtava rooli siis tuossa vielä 50-100 vuotta sitten, mutta käytännössä nykyisin melkein kaikki heidän perusväitteet on osoitettu oikeastaan vääräksi ja kelevottomiksi. Ja nyt heidän mukaansa, mitä muotokriitikot väitti, niin he ajattelivat, että näitä Jeesus-kertomuksia, ensinnäkin niitä välitettiin eteenpäin anonyymisti. Ei kukaan tiennyt, että kuka niitä kertoo eteenpäin. Ne nyt vain meni siellä ja ne jotenkin eli siellä kansan keskuudessa. Ja sitten heillä oli myöskin ajatus siitä, että tämä varhainen seurakunta joskus keksii Jeesuksen suuhun sanoja. Eli jos siellä on nyt joku uskovainen porukka, Jeesuksen seuraaja, heillä tulee ongelmia siinä yhteisössä, tai he rupeaa riitelemään vaikka fariseusten kanssa, ja he yrittää keksiä, mitä he sanoo, niin he laittaa Jeesuksen ikään kuin puhumaan puolesta, he keksii Jeesuksen suuhun jotain sanoja, tai jotain kertomuksia, ja vastaa sillä lailla. Sitten meillä onkin evankeliumissa monesti, ei oikeastaan siitä, mitä Jeesus oikeasti sanoi ja teki, vaan mitä varhainen kristillinen yhteisö on keksitty, että mitä hän on sanonut ja tehnyt. Tämä on niin kuin se aja. Ja jos näin, niin mitä me erotetaan sitten luotettava materiaali ei-luotettavasta. Ja sitten syntyy valtava määrä kaikkia kriteerejä, miten näitä kertomuksia lähdettiin sitten analysoimaan. No, meidän on helppo testata tällaista väitettä mun mielestä, jonka mukaan varhainen seurakunta olisi keksinyt Jeesuksen suuhun sanoja ongelmia kohdatessaan. Meidän tarvitsee tehdä oikeastaan 2 asiaa. A. Selvittää, mitkä oli varhaisen seurakunnan suurimmat kiistakysymykset, mistä riideltiin eniten. Ja katsoa toiseksi, miten paljon Jeesuksella on aiheesta sanottu. Nyt mä kysyn teiltä. Mikä oli varhaiskristillisessä liikkeessä riita numero 1? Mikä oli aihe, mistä riideltiin eniten? Nyt voi huutaa sieltä. Mistä uskovat riiteli tai ei päästy kovin oikeastaan yksimielisyyteen? Riita numero 1. Jonkun täytyy tietää. Apostolien 15. Ympärileikkaus. Ympärileikkaus. Tarkemmin sanottuna siis se, että nyt kun pakana, joka ei ole Abrahamin jälkeläinen, kääntyy seuraamaan Jeesusta, vaikka Janne Saari, pitääkö se ympärileikata? Koska Mooseksen laki on aika selvä. 1 Mooses 17. Ympärileikkaa kaikki. Tämä on ikuinen säädö. Tästä riidellään ihan hirviästi. Apostolien luku 15. Uskon, että takahuoneessa on ehkä jo noussut vähän kaveria seinälle ja voinut puvun takista tippua nappiakin. Se on ollut kuumaa väittelyä ja siellä käydään keskustelua. Paavalin roomalaiskirja on alusta loppuun melkein sitä. Galatalaiskirjeessä Paavali argumentoi tästä. Filippiläiskirjeestä mä nousee esille. Se on siellä. Tämä oli riita numero 1. Mitä tehdä pakanoille, jotka kääntyy seuraamaan? Pitääkö ne ympärileikata vai ei? Kuinka paljon Jeesus evankeliumissa ottaa kantaa tähän asiaan? Paljonko meillä on kertomuksia siitä, että Jeesus lähtee puimaan tätä? Montako jaetta? Vastaus, 0. Ei minä. Jeesus ei koskaan käsittele tätä. Tätä asiaa käsitellään Jeesuksen suulla myöhemmin tuomaan evankeliumissa 100 vuotta myöhemmin, niin sitten hänellä oli yllättäen sanottavaa siitä, mutta ei mitään.
Joten me voidaan olettaa, että jos nyt porukka haluaa keksiä Jeesuksen suuhun sanoja, kun tulee ongelmia, niin evankeliumissa olisi tosi paljon kohtia, että Jeesus puhuu ympärileikkauksesta nimenomaan pakana, mutta kun ei ole. Ja sama asia pätee muihinkin ongelmatilanteisiin. Mitä tehdä epäjumalille uhratun lihan kanssa? Paavali käsittelee 1. korintolaiskirjassa luvussa 8, 9 ja 10. Valtava ongelma Korintis, miten suhtautua epäjumalille uhrattuun lihahan. Naiskysymys, orjuus, mitä tehdä orjille. Kielillä puhumisen ongelma, 1. korintolaiskirjan 12, 13 ja 14. Paljonko Jeesus ottaa näihin asioihin kantaa evankeliumissa? Ei sanallakaan. Ei mitään. Ja siinä se ongelma oli, että nyt piti sitä keksiä itse päätellä tämä asia. Näin ollen me voidaan allekirjoittaa N.T. Wrightin antama tuomio. N.T. Wright on yksi ehkä tämän hetken tunnetumpia Uuden testamentin tutkijoita, niin hän vain sanoo, että meillä ei ole mitään hyvää syytä uskoa, että evankeliumissa oleva materiaali olisi keksitty vastauksena 40-60-luvulla eläneiden seurakuntayhteisöjen kysymyksiin ja ongelmiin. Ja kun mä itse luin tätä kirjallisuutta nyt sitten valmistellessani tätä omaa kirjaa, niin huomasin, että oikeastaan kaikki, jotka aihetta käsittelyyn, niin sanoo, että joko ne sanoo näin, että joka ikinen muotokriittisen koulukunnan ennakko-oletus on osoitettu vääräksi, tai sitten helluntalainen tutkija Tuomas Havukainen, hyvä kaveri, joka teki väitöskirjan tästä aiheesta, on sanonut, että tällainen muotokriittinen näkemys Jeesus-tutkimuksessa on, lainaus, vanhentunut. Se on ollut ja mennyt, koska ei se toimi, tämä lähestymistapa. Näin ollen voidaan nyt oikeutetusti kysyä, että jos meillä ei ole mitään todisteita siitä, että alkuseurakunta olisi keksinyt Jeesuksen suuhun sanoja oikeasti ajankohtaisten ja tärkeiden asioiden suhteen, mitä syytä meillä on silloin uskoa, että niitä olisi keksitty minkään muidenkaan asioiden suhteen? Vielä vähemmän mitään syytä oikeastaan. Ja kuten eräs henkilö, Vincent Taylor, erittäin tunnettu Uuden testamentin tutkija, hän piti 100 vuotta sitten luentoja 1930-luvulla. Hän sanoo näin, tämä on vitsi oikeasti, mutta pitää vähän tietää taustoja. Jos muotokriitikot ovat oikeassa, 12 opetuslasta temmattiin taivaaseen heti Jeesuksen ylösnousemuksen jälkeen. Eli jos asiat meni niin kuin muotokriitikot sanoo, niin näillä 12 apulapsilla ei ole mitään roolia enää mihinään heti kun Jeesus katsoi. Täysin naurettava ajatus, että heillä ei olisi ollut mitään roolia, koska heillä oli. Nyt lähinnä näistä syistä minä henkilökohtaisesti lähestyn evankeliumin kertomuksia hyvin optimistisesti ja uskon, että meillä on oikeasti pääsy näiden tekstien kautta siihen, miten Jeesuksen toiminnassa tapahtuu. Ja ihan tähän lopuksi 2-3 minuuttia. Monia ehkä mietityttää vielä kysymys näistä muista evankeliumeista, joka on iso aihe tietysti itsessään. Ja siellä oli liikkeellä muita evankeliumia, mutta ne tuli huomattavasti myöhemmin, toisella vuosisadalla. Sitten niitä rupesi syntymään, mutta tämä ei ole mikään ongelma. Ja mä lainaan nyt William Lane Craiggia, joka tiivistää mun mielestä tämän asian aika kätevästi, että nykynäkemys suurimmaksi osaksi on juuri tämä, mitä William Lane Craig, eräs amerikkalainen sellainen uskonpuolustaja, kirjoittaa. Apokryfiset evankeliumit ovat apostolien nimiin ensimmäisellä vuosisadalla väärennettyjä evankeliumeita. Mikään niistä ei ole toisen vuosisadan jälkipuoliskoa varhaisen. Ja vaikka ne eivät ole kovin arvokkaita lähteitä Jeesuksen elämää tutkittaessa, kirkkohistorioitsijalle ne antavat tärkeää tietoa tuon ajan kilpailevista opeista. Kristillinen seurakunta vastusti niitä ensimmäisenä vuosisatoina, sillä moniin niistä vaikutti syvästi pakanallinen, gnostilainen filosofia. Mä jätän nyt sen tuohon ihan vain heitoksi, jos nyt jotain vähän tuo aihe kiinnostaa. Mun nimellä löytyy tekstiä kyllä tästä, jos googlaa Janne Saarela ja kadonneet evankeliumit, niin löytyy aika paljonkin tekstiä netistä, jos kiinnostaa, voit lueskella. Eli mun lopputulema tähän ensimmäiseen luentoon on se, että parhaat olemassa olevat historialliset lähteet Jeesuksesta on Uuden testamentin 4 evankeliumia. Ja nyt tauon jälkeen me hypätään sitten tällaiseen hyvin mielenkiintoiseen ja yksityiskohtaiseen aiheeseen, kuten siis Jeesuksen ruumiillinen ylösnousemus. Ja tarkoitus olisi nyt sitten selittää, mitä hyviä syitä meillä on uskoa, että Jumala herätti Jeesuksen kuolleista hänen ristiinnaulitsemisen ja hautauksensa jälkeen. Aamen.